Nyt olisi tarkoitus puhua tämmöisestä hyvin tavallisesta meillä näkyvästä aiheesta. Eli aikoinaan, kun meillä oli neuvontapuhelin, niin tämä oli ihan ylivoimaisesti yleisin kysymys, mistä soitettiin, että rokotukset oli jostain syystä henkilöllä ei ollut kunnossa ja sitten mietittiin, että miten niitä jatketaan ja sitten soitettiin minulle. Ja mä oon koittanut tehdä tästä tämmöisen rautalankamallin, että millä tavalla sitten pystyttäisiin niitä rokotuksia jatkamaan sitten näillä tietyillä pelisäännöillä. Ja tämä on tosiaan semmoinen aikamoinen pulma tämä, että onko rokotettu vai ei, koska rokotustietoja ei ole aikaisemmin kerätty minnekään ennen rokotusrekisteriä, eli ne tallennettiin vain sinne, missä henkilö ne rokotuksensa sai. Ja sitten ihmiset sai ehkä mukaan näitä rokotuskortteja, mutta vuosien saatossa tämmöiset tuppaa aina ihmisiltä katoamaan. Ja sitten kun ihmiset paljon muuttaa paikkakunnalta toiselle tai maasta toiseen, niin nämä rokotustiedot ei sitten välttämättä siirry mukana. Ja aika harva ihminen muistaa sitä, että mitä rokotuksia on saanut ja milloin. Aikuisten rokotustietojen selvittely on haasteellisempaa kuin lasten, koska siitä on voinut kulua pitkäkin aika, kun on kuulunut neuvolarokotusten piiriin ja rokotusohjelmat on voinut muuttua siinä matkan varrella. Mutta sitten taas lasten rokotukset, vaikka ne useimmiten on ehkä helpompi selvittää, että mitä se lapsen nyt olisi pitänyt saada, niin ne on kuitenkin monimutkaisempia, koska siellä on paljon erilaisia rokotusohjelmia eri maissa, uusia rokotteita tullut markkinoille ja erilaisia rokotusaikatauluja. Se rokotusten selvittäminen on vähän semmoista salapoliisityötä, eli se vaatii aika paljon sekä siltä rokottajalta ja myös sitten siltä rokotettavalta. Eli myös hänellä, tällä asiakkaalla on myös oma tehtävä siinä, että hänen rokotustietonsa metsästys on ensisijaisesti hänen tehtävä. Hänen täytyy miettiä, missä hän on mahdollisesti käynyt koulua, missä on voinut rokottaa ja mitäkö hän on voinut saada etsiä ne kadonneet dokumentit, jos niitä vain löytyy. Ja sitten tietysti, jos on tämmöisiä vieraskielisiä rokotuskortteja, niin ei voida olettaa, että rokottaja osaa kaikkia maailman kieliä ja ymmärtää kiinalaisia kirjaimia. Eli kyllä se siinä vastaanotolle, kun tullaan, niin olisi tärkeää, että olisi jotenkin edes saatu käännetettyä niitä dokumentteja, että terveydenhoitaja pystyisi arvioimaan, että mitä nämä on ja mitä vielä tarvitaan. Ja siinä selvittelyvaiheessa niin tietysti tärkeä tietää että suunnilleen, että milloin on syntynyt, että sillä pystytään vähän kartoittamaan sitä, että minkä tyyppistä rokotusohjelmaa on voinut noudattaa. Ja sitten se, että missä on asunut rokotusten aikaan Suomessa, ulkomailla. Jos on asunut esimerkiksi Suomessa tai ulkomaillakin, niin voiko niitä rokotuksia tiedustella sieltä, missä on rokotettu. Että ne on kuitenkin tallennettu sinne missä aikoinaan on kaikki rokotukset saanut, niin sinne niihin paikkoihin. Ja mikä on ollut sen lähtömaan rokotusohjelma? Eli jos tullaan ulkomailta, niin minkälainen rokotusohjelma siellä on ollut? Ja mitä rokotteita on ollut saatavilla ja mikä mahdollisesti on ollut rokotusten kattavuus. Sekin vaihtelee eri aikakausina ja eri maissa. Ja tietysti kaikki erilaiset sodat ja kriisit vaikuttaa myös siihen, että onko rokotuskattavuus minkälainen siinä maassa. Ja sitten tietysti tämä on tärkeä kysymys. Että onko rokotuskielteisyyttä, että onko esimerkiksi, jos on aikuinen ihminen, niin voidaan kysyä, että muistatko, että onko vanhempasi kieltäneet sinulta rokotukset, että yleensä nyt jotenkuten sitä aikuinen ihminen muistaa sen, että onko minkälainen asenne ilmapiiri siellä kotona ollut, että onko ollut sitä rokotuskielteisyyttä vai onko annettu kaikki rokotteet, mitä vaan on tarjottu. Ja sitten apuvälineitä löytyy netissä näiden rokotusten selvittelyyn, eli meillä löytyy meidän rokottaminen sivustolta tämmöinen rokotusohjelman historiataulukko, jossa näkyy Suomessa, mitä rokotteita on aloitettu antamaan minäkin vuonna. Ja tuossa on nyt vaan pieni kuvakaappaus, on pitkä taulukko, eli sitä en saanut mahdotettua tähän diaan, mutta siinä on hirveän hyvin se, että mikä rokote ja minä vuonna ja missä kaikkialla sitä on voitu antaa. Eli se on semmoinen hyvä apuväline suomalaisen aikuisen rokotustietojen selvittelyyn.
Ja sitten ulkomailla annetuista rokotuksista, niin WHO ylläpitää tämmöistä maakohtaista listaa eri maiden rokotusohjelmista. Tässä nyt on vaan tietysti se ongelma, että tämä on se tuorein tilanne, mitä siellä maassa, kussakin maassa on rokotusohjelmassa. Eli tätä lähinnä pystytään käyttämään vaan, kun arvioidaan sitä lasten rokotuksien tilannetta, että onko saanut sen maan rokotusohjelman rokotuksia mahdollisesti. Mutta tämä on kätevä taulukko, kätevä lista, että se on ihan pudotusvalikko ja siellä on kaikki maat ja sieltä sitten voi klikata ja katsoa, että mitä siellä on saatavilla. Ja sitten on tietysti se, että niissä rokotuskorteissa saattaa olla kummallisia, vaikka olisikin ihan ymmärrettävää, että ei ole kiinankielisiä kirjaimia, niin kuitenkin semmoisia kummallisia, vaikkapa rokotteiden kauppanimiä, jotka ei välttämättä sano mitään, niin kyllä sitä Googleakin saa käyttää apuna. Et sinne kun iskee sen rokotteen kauppanimen, niin usein sieltä tulee vähintään englannin kielellä niitä tärkeimpiä tietoja siitä rokotteesta, eli juuri esimerkiksi se, että onko siinä tetanusta, onko siinä pertussista, onko difteria. Ne tavallaan ne rokotteen komponentit usein löytyy, ja sen verran nyt ihminen yleensä englannin kieltä ymmärtää, että ymmärtää ne kohdat sitten siinä, vaikka muuten olisikin sitten lontoon kielellä. Mutta Google on tosi hyvä apuväline niin kuin näiden selvittelyssä, että sitä ei pidä unohtaa. Ja kun niitä rokotustietoja on sitten selvitetty, että mitä on saanut ja mikä on se tilanne, niin lopputulos on yleensä 4 tilannetta. Eli joko niin, että kaikki rokotustiedot on saatu ja rokotusdokumentit löytyy. Tämä on harvinainen tilanne, mutta tämä on yksi tilanne. Ja sitten on tämmöinen tilanne, että saanut kaikki rokotukset, mitä on tarjottu, eli sitä rokotuskielteisyyttä ei ole ollut, vaan että on annettu kaikki, mitä vaan on, tai otettu kaikki, mitä vaan on tarjottu, mutta mitään dokumentteja ei löydy. Kolmas tilanne on se, että rokotuksia on annettu, mutta ei tietoa mitä tai kuinka monta annosta. Eli että jotain on saatu, mutta ei tietoa, että onko tullut esimerkiksi sarjoja kokonaan loppuun ja niin edespäin. Ja sitten se viimeinen tilanne, rokotustietoja ei ole saatu eikä rokotuksista ole tietoa. Eli tämä on sellainen tilanne, että henkilö siis tosiaan hänellä ei ole dokumenttia, eikä hän osaa edes kertoa, onko häntä koskaan rokotettu. Ja tämä ensimmäinen tilanne on sitten se, että jos näin onnellisesti käy, että rokotustiedot saadaan ja siellä kaikki näkyy, niin sitten vaan siirrytään noudattamaan suomalaista rokotusohjelmaa. Eli jatketaan siitä, mihin ne rokotukset on jäänyt. Ja sitten jos sieltä jotakin puuttuu vielä, niin ne puuttuvat annokset täydennetään. Tässä on esimerkkejä, tässä on 2 esimerkkiä, joista ensimmäinen on tämmöinen 2-vuotias lapsi, joka on saanut vain 3 ja 5 kuukauden iässä viitosrokotteet ja pneumokokkikonjugaattirokotteet, ei muuta. Niin hänen tilanteessaan jatketaan siitä, mihin jäätiin, eli annetaan ne 1-vuotisrokotteet, viitosrokote, pneumokokkirokote, MPR-rokote, ja sen jälkeen siirrytään normaaliin ohjelmaan. Sitten seuraava tilanne on vähän tämmöinen erilaisempi tilanne, eli ulkomailta muuttanut 6-vuotias lapsi, saanut viitosrokotteita ja pneumokokkirokotteita, 4 kappaletta jo 2, 3, 4 ja 14 kuukauden iässä. Ja lisäksi saanut vielä MPR-rokotteen 14 kuukauden iässä. Ja tähän mä kerron vastauksen myöhemmin, jos ette itse tätä osaa, koska tähän tulee niitä semmoisia muistisääntöjä ja semmoisia niksejä, millä tavalla tämän ongelman voi ratkaista, ja ne tulee hetken päästä sitten. Ja sitten on semmoinen tilanne, että on saanut kaikki rokotukset, mitä on tarjottu, mutta dokumentteja ei ole. Eli useimmiten tällaisessa tilanteessa on kyseessä maahanmuuttajataustainen henkilö, eli ne on jäänyt ne paperit sinne lähtömaahan, ja niitä ei millään tavalla sieltä pystyttäisi saamaan sitten takaisin. Ja automaattisesti tämmöinen dokumenttien puute ei aina tarkoita sitä, että koko rokotusohjelma pitäisi aloittaa alusta. Että toki, siis jos on epävarmaa ja halutaan pelata varman päin, toki aina saa aloittaa alusta, ettei sinänsä ole mitään, mutta tavallaan maalaisjärkeäkin voi pitää mukana. Eli vähän kannattaa selvittää sitä ikää, lähtömaata, mitä sen perusteella ehkä tarvitsee, ja sitten antaa täydentäviä annoksia. Tässä esimerkiksi nyt tilanne, jos olisi suomalainen mies, joka on asunut ikänsä Suomessa, saanut kaikki rokotteet, mitä on annettu, ei ole rokotuskriittisiä vanhempia, mutta ei nyt vaan satu muistamaan, mitä on saanut ja milloin, niin ei tällaisessa tilanteessa tarvitse todellakaan lähteä rokotuksia aloittamaan alusta.
Ja sitten on esimerkiksi tämmöinen tilanne, pakolainen, joka on tullut Lähi-idän maasta, jossa aiemmin on ollut hyvä terveydenhuolto, nyt maa kaaoksessa. Niin siinä voidaan ajatella, että jos on aiemmin ollut hyvä terveydenhuolto, niin kyllä siellä on varmaan sitä perussuojaa jo rakennettu silloin aikoinaan, kun hän on ollut lapsi tai nuori. Ja silloin tässä tilanteessa ei välttämättä tarvitse kaikki aloittaa alusta, voi antaa täydentäviä annoksia, varmuuden vuoksi annoksia, mutta että toki sitten taas, jos haluaa varman päälle pelata, niin ei ole vaarallista, vaikka ne aloittaisi alusta. No sitten, tässä on nyt sitä esimerkkiäkin myös siitä, että tosiaan rokotuksia on annettu, mutta ei tietoa mitä tai kuinka monta annosta. Ja siinä taas, että onko kyseessä lapsi vai aikuinen, Suomesta vai maahanmuuttotaustaa, jos maahanmuuttaa, niin minkälaisesta maasta. Ja siinä tosiaan se, että yksinkertaisinta aloittaa ne rokotukset alusta, koska tässä ei välttämättä sitten tiedä sitä, että onko niitä rokotuksia tullut koko se sarja, mitä tarttisi, että saataisiin se koko suoja täyteen. Ja tosiaan kevyempikin rokotusohjelma voi helposti tämmöiselle riittää, eli sitten se kevyempi rokotusohjelma tarkoittaisi esimerkiksi tämmöistä, että kun se normaalisti annettaisiin 13 vuotta täyttäneille aikuisille, annettaisiin tätä difteri- ja tetanusrokotetta ja poliorokotetta 3 annosta, niin nyt riittäisikin, että annettaisiin 2. Eli pudotettaisiin ne ensimmäiset annokset pois, ne leikisti ensimmäiset annokset. Ja jatkettaisiin tavallaan sitten siitä, eli nyt annettaisiin 1 ja sitten annettaisiin 4 kuukauden päästä aikaisintaan sitten seuraava annos. Ja MPR kannattaa yleensä antaa aina 2 annosta, että aina jos se on vähänkin epävarmaa, niin se on tärkeä rokote. Ja sitten tämä viimeinen tilanne, että jos niistä rokotuksista ei ole mitään tietoa, niin silloin tosiaan kannattaa aloittaa alusta. Rokotteilla siis ei ole yliannostusvaaraa. Tämä perustuu rokottamisen muistisääntöön numero 4. Ja se, niistä muistisäännöistä tuun kertomaan sitten iltapäivällä lisää siinä päivän viimeisessä esityksessä. Eli noudatetaan niitä nopeutettuja rokotusohjelmia. Kiiretilanteessa esimerkiksi, jos on runsaasti turvapaikanhakijoita rokotettavana, niin riittää, että kunhan aloittaa ne rokotussarjat. Eli kun puhutaan nopeutetuista rokotusohjelmista, niin se ei tarkoita, että pitää pyrkiä noudattamaan tiukalleen niitä minimivälejä, vaan pääasia, että edes aloitetaan, ja sitten ne rokotusohjelmat ehtii jatkamaan, täydentämään myöhemmin loppuun. Ja apuna kannattaa käyttää poikkeamat rokotusohjelmasta sivun tämmöisiä ikäryhmäkohtaisia taulukoita. Eli ne löytyy meidän verkkosivuilta, siitä ihan rokottaminen etusivulta, niin siinä on ihan tämmöinen pika linkki sinne poikkeamat rokotusohjelmasta sivulle, että vähän kun scrollaa sitä sivua alas, niin löytyy tuommoinen kuva, ja siitä sitten klikkaamalla pääsee niihin ikäryhmäkohtaisiin taulukoihin. Ja huomioida täytyy sitten tässä rokotuksia suunnitellessa vähän erityisesti esimerkiksi lasten rokottamisessa se, että pääsääntöisesti pyritään käyttämään yhdistelmärokotteita, mutta että joissain maissa on voitu käyttää erillisrokotteita. Lapsi on saanut silloin esimerkiksi useita tetanuskomponenttia sisältäviä rokotteita, DTP-rokotteita. Niin silloin käytetään näitä erillisiä polio- ja HIV-rokotteita, koska tämä on tämä tetanustoksoidi vähän semmoinen näissä rokotteissa, tetanuskomponenttisina rokotteissa, että jos sitä paljon antaa lyhyen ajan sisällä, niin siihen rokotuskohtaan voi tulla tämmöinen vaaraton, mutta hyvinkin epämukava ja kipeä paikallisreaktio. No sitten taas päinvastainen tilanne voi olla se, että lapsi on voinut saada vaikka esimerkiksi paljon poliorokotteita. Se on hyvin tyypillistä, että jossain maassa on paljon annettu poliorokotteita, mutta sitten välttämättä se DTP-suoja ei ole kunnossa. Niin silloin voidaan rokottaa aivan normaalisti yhdistelmärokotteilla, että sitä poliorokotteita ei tarvitse välittää. Että ylimääräiset poliot tai HIV-rokotteetkaan niin ei lisää niin kuin mitenkään merkittävästi mitään paikallisreaktioriskiä. Ja sitten tärkeä asia on huomata näiden lasten kohdalla, että meillä on erilaisia rokotusaikatauluja eri maissa, ja silti lopputulos on sama. Eli Pohjoismaissa käytetään pneumokokkirokotteissa ja näissä viitosrokotteissa tämmöistä 2+1 aikataulua, eli 2 ensimmäistä annosta annetaan lyhyellä aikavälillä toisinsa nähden, ja 3 annos annetaan sitten myöhemmin. Tavallisesti se aikataulu on sama siis, mikä meillä Suomessakin, eli 3-5-12. Muissa maissa saatetaan noudattaa tätä 3+1 aikataulua, jolloin 3 ensimmäistä annosta annetaan tiuhaan tahtiin 1,5 vuoden ikään mennessä, ja sitten se 4. annos annetaan usein toisella ikävuodella. Eli vaikka rokoteannoksia on eri määrä, niin lopputulos on kuitenkin sama. Eli yhtä hyvää suojaa näistä sitten tulee.
Mutta oleellista on huomioida sitten se, että kummalla sarjalla ne on aloitettu ne rokotukset. Eli onko se lapsen rokotesarjan viimeinen annos annettu? Se on se, niin kuin se juju siinä, että onko siinä kulunut riittävän pitkä väli niistä edellisistä annoksista. Ei tuijoteta pelkästään sitä, että lapsi on saanut 3 rokotetta ja ajatella, että se riittää, vaan pitää katsoa, mikä on 2 viimeisen rokoteannoksen väli. Ja sitten kun käytetään näitä aikatauluja, kumpaa tahansa ja näin, niin seuraava tehoste tulee aivan normaalisti suomalaisen rokotusohjelman mukaan, eli 4-vuotiaana tai aikaisintaan 2 vuoden kuluttua siitä viimeisimmästä viitosrokotteesta. Ja nyt tässä on vastaus siihen äskeiseen esimerkkiin, eli kun lapsi oli saanut tosiaan 4 kappaletta jo niitä viitosrokotteita ja pneumokokkirokotteita, niin silti annetaan vielä yksi tällainen rokote, eli 4. rokote ja sitten tietysti se 2. MPR. Ja HIP-rokotteesta on hyvä huomioida, että kaikkialla maailmassa HIP-rokote ei ole käytössä. Se sisältyy 5. rokotteeseen, joten yleensä erillisrokotteita ei tarvita. Ja lapsen ikäisin niitä rokotuksia aloittaessa vaikuttaa siihen, kuinka monta annosta HIP-rokotetta annetaan. Eli jos rokotukset aloitetaan alle 12 kuukauden iässä, HIP-rokotteita tarvitaan yhteensä 3. 12-17-kuiselle aloitettaessa tarvitaan 2, ja jos ne rokotukset aloitetaan 18 kuukauden iässä, niin 4 vuoden ikäisiä vielä, niin kuin 5 vuoden ikään asti voi vielä rokottaa, ja silloin riittää 1 annos. Eli 5 vuotta täyttäneille ei sitten enää HIPiä anneta. Poliorokotteissa vaikuttaa sitten se, kun niitä annoksia lasketaan, niitä määriä, niin pitää miettiä se, että minkä ikäinen on ollut silloin, kun ne rokotukset on annettu. Eli jos poliorokotukset on aloitettu alle 1-vuotiaana, tarvitaan yhteensä 4 annosta, joista vähintään 2 tulee annettua yli 1-vuotiaana. Yli 1-vuotiaana tarkoittaa siis oikeasti myös siis 1-vuotiaana ja sen yli, eli se 1-vuotias, mikä meilläkin annetaan neuvolassa 1-vuotiaana, niin se lasketaan siis tähän mukaan. Ja jos kaikki poliorokoteannokset on annettu yli 1-vuotiaana, niin niitä riittää yhteensä 3 kappaletta. Ja sitten näitä suun kautta annettavia poliorokotteita, näitä oraalista poliorokotetta, OPV:tä, niin huomioidaan ihan samalla tavalla kuin tätä pistettävää poliorokotetta, mitä meillä annetaan. Eli annosten määrä on se, mikä ratkaisee, ei niiden muoto. MPR-rokotuksissa huomioitavaa on se, että mikäli tuhkarokko, sikotauti, vihurirokote on annettu alle 11-kuisen iässä, rokote on ylimääräinen annos. Eli silloin annetaan vielä 2 MPR-rokotetta normaalin aikataulun mukaan, minimiaikavälit huomioiden. Ja sitten se, että muistetaan, että MPR-rokote ei välttämättä ollut käytössä kaikkialla maailmassa. Esimerkiksi kehitysmaissa on voitu käyttää pelkkää tuhkarokkorokotetta. Eli aina jos on epäilykin, tai tietysti tietokin, mutta epäilykin riittää, että jos ei ole saanut MPR-rokotetta, vaan kenties vaan tuhkarokkorokotetta, niin sitten annetaan ne 2 MPR. Sitten ne minimien välit pitää muistaa rokoteannosten välillä, eli ne on se, mikä ratkaisee sen suojan kehittymisen, että rokotteiden välillä kuluu tietty väli. Ja tässä on nyt vaan nämä ihan perus, mitä nyt tässä perusrokotuksista puhutaan, pitkä lista löytyy meidän rokottaminen sivulta, missä on sitten muitakin rokotteita kuin nämä perusrokotteet. Ja seuraavissa taulukoissa on sitten mitä rokotteita annetaan minkäkin ikäisille. Ja mä en ole ottanut siihen nyt mukaan näitä riskiryhmärokotteita, mitä sitten muille ryhmille voidaan antaa. Ne löytyy myös sieltä poikkeamat rokotusohjelmasta sivulta. Eli tässä on ihan vaan nyt yksinkertaisimmillaan perusrokotteet. Ja tietysti muistutuksena, että mitä ne rokotteet tarkoittaa, mutta tämä nyt on varmaan tuttua kaikille. Eli tosiaan alle 12 kuukauden iässä, niin pääsääntöisesti annetaan, kun aloitetaan ne rokotukset, niin käytetään pneumokokkirokotetta ja yhdistelmärokotetta. Et tosiaan suluissa poliot ja hibit, koska niitä ei välttämättä tarvitse käyttää. Ja sitten 12-23-kuiselle niin huomioidaan siinä, että voidaan pudottaa jo pois 5. rokotteista 1 ja muuttaa se 4. rokotteeksi, koska se HIP-sääntö, mikä tuossa oli aikaisemmin sanottu, niin tosiaan pätee. Eli ei tarvitse 12-kuisena aloitettaessa enää 3 HIPiä. 2kin riittää. Ja sitten 2-4-vuotiaille, niin edelleenkin taas HIPien määrä
vähenee, niin siinä on tosiaan viitosrokotetta yksi kappale ja loput sitten nelosrokotteella. Ja taas samantyyppiset nämä aikataulut, että mä en näitä yksityiskohtaisesti käy läpi, mutta näin. Ja sitten 5 vuotta kun täyttää, niin sitten ei tosiaan sitä HIP-sisältöistä rokotetta enää tarvita, eli silloin riittää nelosrokote tuonne 12 vuoden ikäiseksi. Ja tosiaan sitten muistetaan, että sitten tämä HPV-rokote on semmoinen, mikä näille tytöille kuuluu sitten 11-12-vuotiaana. Ja sitten aikuiset ja 13 vuotta täyttäneet, niin tämä on hyvin yksinkertainen tämä aikataulu. 3 D:tä ja 3 poliota, 2 MPR. Eli rokotusten täydentäminen silloin, kun rokotus on puutteellista, niin se vaatii aikaa ja paneutumista ja kykyä soveltaa. Se on semmoista yksilöllistä räätälintyötä. Ja tämä maahanmuuton lisääntyminen tuo mukanaan myös lisää tätä räätälöintityötä tulevaisuudessakin. Rokottaminen sivusto on tärkeä työväline ja sitä nimenomaan kannattaa käyttää paljon apuna. Samoin ne rokottamisen muistisäännöt, eli kesken jäänyttä rokotesarjaa jatketaan siitä, mihin on jääty. Ja jos on epävarma, onko rokotetta annettu vai ei, niin rokotetaan. Et nämä 2 on tärkeitä juuri tässä räätälöintityössä nämä säännöt. Et lisää sääntöjä sitten iltapäivällä. Ja tavoitteena on siis rakentaa riittävä rokotussuoja riittävän monilla rokoteannoksilla. Kiitoksia. No niin, kiitokset Niinalle tämmöisestä hyvästä valaisevasta luennosta.